Hei, mä oon Minna Koivisto ja nyt kerron sulle, miksi sähköposti ei olekaan niin nopea ja helppo väline hoitaa asioita, kun sä olit ehkä kuvitellut. Sähköposti koetaan helpoksi ja nopeaksi, ja niin se siinä hetkessä onkin. Sun ei tarvitse kuin vähän naputella sormia ja painaa lähetä nappia. Sitten helposti tulee semmoinen tunne, että asia on hoidettu. Se vei multa vaan vähän aikaa ja vaivaa ja mun ei tarvinnut ottaa mitään kontaktia toiseen ihmiseen ja mun ei tarvinnut olla missään vuorovaikutuksessa toisen ihmisen kanssa. Se kynnys on helposti niin matalalla, että tulee helposti tartuttua siihen sähköpostiin. Ja tulee semmoinen olo, että nyt kun mä lähetin sen viestin eteenpäin, niin nyt se asia on hoidettu. Mutta tämä on se ansa, mihin moni lankeaa. Onko se asia oikeasti hoidettu? Nythän sä vasta oot lähettänyt yhden yksisuuntaisen viestin jonkun toisen ihmisen inboxiin. Ja sitten sen toisen ihmisen pitäisi nähdä se viesti sieltä inboxista ja avata se ja lukea se ja vastata se, että sä oot saanut vasta vastauksen yhteen sun kysymykseen. Jos ajattelee, että sillä toisella ihmisellä saattaa ehkä olla joku kysymys vielä sulle, johon sun pitää sitten vielä vastata. Eli se helposti etenee pidemmäksi ja pidemmäksi, kun sä olit kuvitellutkaan. Että jos sun tarvii hoitaa joku asia nopeasti, niin sähköposti ei ole siihen oikea väline. Tartu puhelimeen ja sovi se asia heti. Tai sovi nopea pikatreffi tai lounastapaaminen. Et silloin kun te keskustelette asioista henkilökohtaisesti tai puhelimitse, niin se ei ole pelkästään yksisuuntainen viesti, joka on lähetetty inboxiin odottamaan mahdollista vastausta, vaan silloin te pystytte jo keskustelemaan, ideoimaan, kysymään, vastaamaan, viemään sitä asiaa paljon pidemmälle ja saamaan semmoisia lopputuloksia, ideoita ja ratkaisuehdotuksia, joita olisi ikinä sähköpostin kanssa voinut tullakaan, koska teillä on se ajantasainen vuorovaikutuksellinen keskustelu siinä. Ja te voitte samalla sopia heti aikataulusta, miten se asia etenee. Ja ihmiset myös sitoutuu paljon paremmin semmoisiin asioihin, jotka on henkilökohtaisesti sovittu, ja ne etenee yleensä nopeammin ja paremmin. Et jos mietitään, että kuinka paljon se todellisuudessa se sähköposti vie aikaa ja vaivaa. Et jos ajatellaan, että sä lähetät nyt jollekin toiselle yhden viestin, ja sulle tulee ehkä se tunne, että nyt se asia on hoidettu. Sulla meni ehkä vartti, kun sä kirjoitit sitä viestiä. No, sitten seuraavana päivänä se toinen lähettää sulle viestin, jossa sillä on yksi kysymys. Ja sä luet sen viestin ja vastaat sille. No, silloin vielä yksi kysymys. Seuraavana päivänä se taas kysyy. Ja useamman päivän ajan saattaa olla vielä yksi kysymys. Sanotaan, että siinä on mennyt 6 päivää eestakasta viestittelyä. Ja jos sulla on vartti mennyt joka kerta siihen, että sä oot vastannut sen viestiin, niin silloin sulla on mennyt 1,5 tuntia sen asian parissa. Se asian eteneminen on todella hidasta. Ja sillä toisella puolellakin on mennyt ne samat ajat siinä. Ja te olette vasta tavallaan siinä niin kuin alkukeskustelussa. Sen sijaan, että asiat olisi saanut uusia ratkaisuehdotuksia, oltaisiin sovittu etenemisestä, ja se olisi jo etenemässä se asia. Että tämmöinen turha viestittely, jos sä käytät sähköpostia silloin, kun se ei ole paras tapa hoitaa sitä asiaa, niin silloin ne asiat ei etene niin nopeasti kuin ne vois edetä. Ja silloin se lopputulos ei yleensä ole niin hyvä kuin mitä se olisi, jos te ajantasaisesti keskustelisitte, ideoisitte, veisitte asiaa eteenpäin. Ja silloin se ei yleensä etene niin nopeasti kuin se voisi. Ja kaikki se semmoisen niin turhaan käytetty aika on pois tärkeämmiltä asioilta. Että kaikki se 1,5 tuntia, mitä te molemmat olette nyt käyttäneet sen sähköpostin ääressä, niin toisitte voinut käyttää johonkin parempaan. Eli molempien aikaa ja vaivaa on selvästi mennyt hukkaan. Eli mieti tarkasti, kun sä alat hoitaa jotain asiaa, niin mieti aina ensin se koko kaari. Älä mieti vaan, että tässä kun mä naputtelen vähän ja painan lähetä nappia, niin olipa nopeaa ja helppoa ja kynnys matalalla. Vaan mieti sen koko keskustelun asian etenemisen kaari. Ja mieti sitten, että onko se sähköposti oikeasti niin nopea ja helppo, kuin sä olit kuvitellut. Mä oon Minna Koivisto ja muista pitää huolta itsestäsi.